Ja kerään sen oikealle puolelle, etten häirittää sitä. Ammuiko siinä molemmat? Ei. Joku muu ampusta. Joo. Jostain täältä. Tuosta kiven takkaa. Nyt menee ruumille, menee ruumille. Se meni hakkeen niiltä asseita. Joo, heitti suojaa. Se luuttaa sille, kerkeät herättää. Se on yksi. Tuossa, ase! Se on lovi sen lähempänä. Toinen tulee, toinen tulee. Täällä. Se tappoi minun. Se on siinä minun heittämässä bunkkerissa. Kyllähän. Se oli niin vitun lovi. Jep, sama. Vittuko ne tuli ne. Ei nähnyt sitä toista tiimiä siinä alussa. Ei. Oli hyvä, että mähin. Joo. Tässä mennä tekee sitä sapuska. Mitä me oot tehdä? Lasagnea. Lasagnea? Aika kova. Laitatko se viestiä, joka voit olla syömään? Niin kyllä just syömään. Emme tuo mulle ruokaa, niin saat vastineeksi omenapirkku. Kantajan aakoniin. Ai vitsi. Pitääkö tehdä joka peliin omaa Fortnite? 20 tappaa Fortniteissa. Lähdikö siellä pois tästä? Joo, loppus. Tekee syömässä. Joo. Tai siis syömässä, kun tekee sitä ruokaa. Joo. Pitääkö se käydä sitten solo? Että rooluttelee. En tiedä miksi tämä heittää aina mustaksi. Tai tuolla jo. On tässä pelissä joku vitun vika. Tai ominaisuus, en tiedä. Bitrate kalkulaattor. Uusi FPS. Pitääkö vielä vai? $10,000.